Ketään ei pysty näyttämään, että hän on rantaraitan tapolle. Jack Edwardson! Unstoppable! Voi olla tälle kaverille ja niin, hän voitti kaiken jälleen, mitä voitettavana on. Sitten äänenrantille tulee jakamaan palkinnon, totta kai. Ville Matti Puhdasala, tervetuloa! Heinolan kaupungin edustaa jatkaa tuon legendaarisen Heinolan käsityöarkkitehti Kassara, ja näitä on vaan 50 kappaletta maailmassa, ja näitä ei rahalla saa mistään. Tämä on ansaista vaan antaa muuta, ja te kertomassa, että se on äänikamalla tällä tuista kertaa. Kyllä tuolla on yhdelle tulee jakamaan viime rantatarkasta, ja hallitus on sitten juuri tätä rakkoa ja hallitelle. Mestari melkein sinne niin, ja
Ilmarillahan oli pieni mauste tässäkin kilpailussa, kun Team Hawkop ja kumppanit olivat kaverin kanssa vähän ajamassa 2 viikkoa aikaisemmin, niin Ilmari antoi vähän pojille oppia, näin se pitää olla. Sitten, hyvät taiteilijat, pienet kuvat siihen, näin. Ja National Anthem of Italy, Italian kansallinen laulu. Ja on paljon samanaikaiset käyvät meidän silmien meidässä, ei ole nähdä siellä, että Marja Frankekin
kun pääsi ensimmäistä kertaa Enduro-kilpailuun, International sellaisen, niin ottaa saman tien palkintopalkintoja itselleen. Ja nämä tarinoita, niin otettu jälleen Enduroista. Sitten mennään Enduro 1 luokkaan, tämä kuuma luokka, missä Suomen johdolla ollaan menty pitkälle, niin ollaan menty myös tänä vuonna tässä sunnuntai-kilpailussa, mutta kolmanneksi alla finne salvoitella fattaa on. Anna pitti. Anna tämä kolmas työ. Lämmät käni. Sieltä rogato oggi. Di solito è picchiato in fondo, non sa neanche lui dove cazzo. Dica molto il second. Ja yksi on ylitse muiden totta kai. Tänään hän oli eilen Kreikassa. Ja monta viikonloppua aikaisemmin. Tämä tuttu kaama. Suomen numero 34. Eero Reveli. Ja jälleen mestari. Eerokin takana, että tähän paljon pääsemättä raikua tapoa. Sempre c'è tempo. Ja tuolle Eero Remeksen takuumiehelle, eli EM-tiimanagerille, tulee jatamaan palkinnon. Filmin race director, Pedro Mariano! C'è qualche regime fresco Andorra, andiamo Andorra. Siinä kättelyt päälle ja ennen kuin tuuletetaan, otetaan totta kai Suomen kansallislaulu toista kertaa tällä viikonloppuna ja hatun pois ja ei muuta kuin soimaa! Welcome to the podium.
sitten siihen keskelle otetaan australialaista verkkoinenkin ykkönen, tänään ykkönen. Hän on Matthew Phillips of Australia! Ja jälleen takuumies australialaisen Matthew Phillipsin takana on Serko. Timona Tseria päällikkö, aletaan rakkaan tapoille. Fabrizio Asselin! Serko on TM pyydänyt niin vaan perusteellisesti, kun kaverit on ottanut näin komeita palkintoja koko viikonlopun ajan. Italialaisen Alexa Viite tulee jakamaan viimeinen ratatarkastaja. Annetaan aplodit. Fabrizio Fiselu, please welcome to stage. Tra le fettucce sti banner di merda, perché si può fare diventare della comune scena. Io si temo a Tepellino, la squadra tuoi la camana. Sono a Tepellino, la squadra tuoi la Annu Häkkälä, tervetuloa Annu jälleen. Puheenjohtaja lavalle tarvitaan. Ja Matthew Phillips sinne tulee sille, että tämän päivän voittajalle tulee jakamaan palkinnon. Totta kai Heinolan kaupungin edustaja. Hän on Ville-Matti Kuusela, tervetuloa! Ja sitten Serko Takuja, Fabrizio Asselinille tulee jakamaan palkinnon pimenedustaja. Fabrizio! Patricia, Harry Saari,
tarkastaja tulee jakamaan palkintoa, ja Jamie Fett tulee, hän on Patti Linja Ero! Please welcome to the stage! Patricia yllättyy jälleen, että joutuu jakamaan palkintoa. Patricia on vielä hyvin jakamatta tämänkin jälkeen. Sieltä Patricia antaa haukset siihen, niin ei näitä homma toimittu. Ja sitten Heinolan kaupungin edustaja tulee antamaan legendalle, että Zona on vetänyt palkintoa, hän Risto Turunen. Ristokin tulee urheilullisesti hyökkäältä Ristolle Lappalle, hän näistä kaupunkia johdetaan. Ja sitten Beta-teamanagerille, Fabrizio Dinille, palkinto tulee jakamaan Mika Korhonen! And now it's the time for National Anthem for France. Ja sitten Peter,
Fabrizio Asalin palkinnon tulee jakamaan viimein technical. Syyruolla täällä on Peter Radosi! Peter, please welcome to stage! Antaa Peter Radosi apua. Mutta sitten kun pisteet on laskettu, mikä on tilanne? Tilanne on se, että ysin sarjajohto Kaunisvuori tarvitaan. Antaa kavereittaa vuosina, ottakaa jotain kyllä tällä hetkellä. Mutta koska on yhden peittimme tuolle tarvitsemme. Ladies and the press play. Kaunis play for the NRCP Champions Leader. Hän on viitelastun jälkeen. Suomen Eero Reme! Siinä kaksi mestaria vielä, ja sinne voi ottaa johon pahvi siinä, siinä kolme, ja sitten jälleen, Thank you.